mä oon ihan pitävän ylpeästä. Tietääks sun mutsi tästä? Ei. Mua pelottaa. Mua pelottaa, että ihmiset kattoo mua ja joku tekee jotain. Jos joku vois kattoo sua, mä tiedät, että mä puran niitä pallit pois. Pelottaa. Mä tiedän, I know sui, but you know... Mä en tiedä, haluuks mä tehdä tätä enää. It's gonna be fine, baby. Kolme. Let's go, baby! Alkaa näyttää ihan kuule kivalta. No niin, sä näytät ihkulta.